Jumalan rauhaa sinulle, hyvä kuulijani. Puhuin viime keväänä 13.4.2020 lyhyen varoituksen valheellisista varoituksista. Ja koska se on vielä ajankohtaisempi nyt, niin laitan sen uudestaan jakoon. Elämme aikaa, jolloin kannattaa kuunnella luotettavia lääkäreitä ja puhujia. Meillä on tunnettuja suomalaisia uskovaisia lääkäreitä, joiden mielipiteet rokotuksen turvallisuudesta ovat asiantuntevia ja myös luotettavia. Muun muassa Ulla Järvilehdon, Päivi Räsäsen ja Pekka Reinikaisen asiantuntevia lausuntoja. Ja meidän kannattaa hyljätä vieraat ulkomaiset lähteet ja saarnamiesten julistukset, jotka nostavat omaa imagoaan tietämyksellään, jota heillä ei kuitenkaan ole. Tässä tämä kevään 13.4.2020 varoitus. Tässä lyhyesti käsittelen tällaista kuin salaseurojen valhesanomat. Kautta ihmiskunnan historian on maailmassa ollut salaseuroja. Vihollinen on saanut paljon pahaa aikaa ihmisten kautta, jotka ovat hyljänneet Raamatun totuuden ja antautuneet ammentamaan voimaa näistä pimeyden lähteistä. Pimeydelle on aina suuri voitto sinänsä jo se, että niiden valtaa paisutellaan. Todellisuudessa koko maailman mittakaavassa näillä salaseuroilla on vain vähän todellista vaikutusvaltaa. Kriisiaikoina, kuten nyt tapahtuu, on salaseurojen ja valhetiedon levittämisen kulta-aikaa. Se, mikä tässä on kaikkein ikävintä, uskovaiset ovat myös hyvin alttiita pitämään totena näitä Raamatun vastaisia skenaarioita. Raamatun totuus on, ettei saatanalla ole tippaakaan itsenäistä valtaa, ainoastaan silloin sen verran liikkumavaraa, mitä Jumala sille sallii. Vihollisen valta riisuttiin Kolkatalla. Kolossalaiskirjeessä toinen luku jae 15 sanoo tästä tapahtumasta näin. Hän riisui aseet hallituksilta ja valloilta ja asetti heidät julkisen häpeän alaisiksi. Hän sai heistä hänen kauttaan voiton riemun. Jumala on antanut Jeesukselle kaiken vallan taivaassa ja maan päällä. Tämän sanoo Matteus 28 ja 18. Kun tämä armon aikakausi täyttyy ja Israelin jäännös on ottanut vastaan Messiansa, niin yksi enkeli tulee taivaasta ja sitoo saatanan tuhanneksi vuodeksi. Ilmestyskirja luku 20 jakeet 1 ja 2. Uusi maailmanjärjestys kyllä tulee, mutta se tulee Raamatun ilmoittamalla tavalla ja aikataululla, ei salaliittoteorioiden mukaan. Wikipedian mukaan uusi maailmanjärjestys, latinalainen sanoo novus ordo mundi, englanti new world order, viittaa salaliittoteorioihin, joiden mukaan voimakas salaseura olisi tehnyt salaisen suunnitelman kaapatakseen maailmassa vallan ja pystyttääkseen maailman hallituksen sekä perustaakseen yhden maailman uskonnon koko maailmaan. Uuden maailmanjärjestyksen ydinjoukoksi on eri teorioissa ehdotettu muun muassa Illuminaatia, vapaamuurareita, Bilderberg-ryhmää, Bohemian Grovea, Euroopan unionia ja sionisteja. Erityisen suosittuja salaliittoteoriat uudesta maailmanjärjestyksestä ovat Yhdysvalloissa. Nämä järjestöt ovat eniten synnyttäneet salaliittoteorioita. Niiden vaikutusta on suuresti ylikorostettu kautta aikain ja siten saatu aikaan mitä moninaisimpia skenaarioita, joita pyritään parhaan mukaan soveltamaan Raamatun profetaaliseen ilmoitukseen. On selvää, että Porttokirkko tulee syntymään roomalaiskatolisen kirkon helmaan, ekumenian lopullisena tuloksena. Ja antikristus tulee nousemaan, kaupankäynti tulee mikrosirun omistajille vain oikeutetuksi,
niin kuin ilmestyskirja 13. luku, jakeet 16 ja 17 sen ilmoittaa. Mutta kaikki tämä vasta seurakunnan ylösoton jälkeen. Tämä on se lohdutuksen sana. Nämä asiat ovat Raamatun ilmoituksia jo 2000 takaa, mutta tämä kaikki pahuus pääsee täyteen valheelliseen valtaansa vasta seurakunnan ylösoton jälkeen. Se, joka pidättää ja jolla on niin suuri voima, ettei Tuonelan portit sitä voi voittaa, on pyhä henki uudesti syntyneissä uskovaisissa. Pyhä henki myös yhdistää koko Kristuksen ruumiin yhtenäiseksi kokonaisuudeksi koko maailmassa. Niin kauan kuin pyhä henki on täällä maan päällä, ei vihollisilla ole sitä valtaa, mitä salaliittoteorikot, teoreetikot valheellisesti paisuttavat ja levittävät. Hän, joka on meissä, uudesti syntyneissä, on suurempi kuin se, mikä on maailmassa. Näin ensimmäinen Johanneksen kirje 4. luku ja 4. Rakkauden kosketusohjelma TV7, joka kuultiin torstaina 2.4., antoi niin paljon väärää ja harhaanjohtavaa tietoa kehitettävästä rokotteesta koronavirusta vastaan, että se voi koitua jonkun kuolemaksi. Tässä nyt kuunneltavaksi tämä harhaanjohtava osuus ohjelmasta. Äänessä on Aulikki Hartikainen Piipponen. Tämä koronaepidemia, se on mielenkiintoista kuulla, että sanotaan, että Jumala on tämän takana, että Jumala on tämän lähettänyt, mutta rakas ystävä, koronaepidemian takana ei ole Jumala, eikä kyse ole Jumalan tuomiosta vielä kansiokohtaan, vaan koronaviruksen takana on antikristuksen henki. Ja tämä antikristuksen hengen tarkoitus on tuoda maailma, uusi maailmanjärjestys, yksi valtio, yksi talous, yksi uskonto. Ja tällä hetkellä maailmassa on menossa tämmöinen maailmanlaajuinen rukouskonferenssi, joka kestää viikon, ja sen johtajana on pastori Chris Oakalomi. Ja mukana on noin 3 miljardia ihmistä. Ajattele, 3 miljardia ihmistä, jotka rukoilee tämän viikon. He paastoavat tätä koronavirusta vastaan, että Jumalan voima saisi ilmestyä. Ja eilen illalla tämä pastori Chris opetti liittyen lopun aikoihin, ja nyt sanoin vielä tämän. Tämä hänen opetuksensa meni noin 3 miljardille ihmisille maailmassa. Joten se, mitä nyt jaen, niin rakas ystävä, se on oikeasti koeteltua, se on oikeasti tutkittua. Tämä koronavirus COVID-19 ei ole eläinperäinen virus, vaan ihminen on laittanut sen liikkeelle. Näin tiedemiehet on tutkinut, näin tiedemiehet on todennut, mutta heidät on vaiennettu. Eilen illalla tuli videoita, tuli pätkiä myös aikaisemmissa ohjelmissa tällä viikolla, kun tämä maailmanlainen rukouskonferenssi, jossa tämä pastori Chris on opettamassa ja rukoilemassa, niin tämä tulee TV7 Plus-kanavalla joka ilta, vielä tänä iltana, huomenna iltana kello 21.00, joten katso, tule mukaan siihen. Niin ajatelkaa, mikä on tämän koronaviruksen COVID-19 tarkoitus. Sen tarkoitus on, kun se on tällä tavalla ihmiset laittanut liikkeelle, tämä on tutkittua tietoa, niin tämä tarkoitus on ajaa ihmiset sellaiseen pelkoon. Ja tämän pelon takana on tällainen motiivi näillä henkilöillä, että tämän pelon kautta saataisiin maailmanlaajuinen rokote. Ja ihmiset tietynlaiseen rekisteriin. Ja tämä rokote tarkoittaa sitä, että sitä rokotetta on ajamassa muun muassa Bill Gates, hänen vaimonsa säätiö, monia näitä maailman rikkaita liikemiehiä. Ja tämä rokotteen testaus on jo käynnissä. Mutta se, mikä tästä rokotteesta tekee mielenkiintoinen, se pitää sisällään ihmiseen laitettavan mikrosirun. Kuit aivan oikein, ihmiseen laitettavan mikrosirun. Eli pedon merkin. Eilen me näimme tässä ohjelmassa, kun oli suoraan otettu täältä Bill Gatesin konferenssista, jossa puhuttiin tästä uudesta rokotteesta, niin kuinka sinne 2 ihmiselle laitettiin tämä rokote, joka piti sisällään tämän mikrosirun. Ja nyt kuuntele tarkkaan, me tiedämme, että Raamatussa puhutaan pedon merkistä, ja me puhutaan, että se, joka pedon merki ottaa, niin se ei peri taivasten valtakuntaa, se on synti, jota ei anneta anteeksi.
Tiedätkö, mikä tästä mikrosirusta tekee tällaisen myös Jumalan silmissä syntiä, jota ei anta anteeksi? Koska tämä mikrosiru saa aikaan sen, että sillä voidaan ohjata ihmisen ajattelua. Kiltistä ihmisestä voidaan yhdessä hetkessä tehdä ihmispetoa, jota ohjataan ihmisen ulkoa päin, ei Jumalan hengestä käsiin. Ja nyt ymmärrä tämä aika, missä me eletään, niin kuin Matteus 24:34 sanoo, tämä sukupolvi ei katoa ennen kuin kaikki nämä tapahtuvat. Eli se, mitä Raamatussa on kirjoitettu. Sukupolvi tarkoittaa Raamatun mukaan 100 vuotta. Israelin kansa sai alkunsa vuonna 1948 ja sukupolvi 100 vuotta täyteen tulee 28 vuoden päästä vuonna 2048. Ja kaikki, mitä ilmestyskirjassa on kirjoitettu 1000-vuotiseen valtakuntaan saakka, tulee tapahtumaan näiden 28 vuoden aikana ja sitä ennen. Uskovien äkillinen ylöstempaus, toinen lähtee, toinen jää, 7 vuoden karitsan häät. Sellainen vaivan aika, mitä koskaan kansakunnissa ei ole nähty. Tämä on vasta jotakin pientä verrattuna siihen, mitä on tulossa. Kaikki Harmagedonin taistelut, mutta se tarkoittaa myös, rakas ystävä, sitä, että me ollaan oikeasti maailmanlaajuisen herätyksen kynnyksellä. Se on tulossa. Se on lähtemässä liikkeelle. Tällainen on juuri sitä valhetietoa, että rokotteessa istutetaan ihmisiin mikrosiru ja sillä voidaan alkaa kontrolloida ihmisten luonnetta ja muuttaa käyttäytymistä. Tällaista väitettä kuultiin. Näinhän tulee ehkä tapahtumaan, mutta se ei tapahdu tällä tavalla, niin kuin tässä tuotiin esiin. Eikä tässä vaiheessa. Kun rokote aikanaan saadaan, niin se voi olla monen ihmishengen pelastus. Rokotteesta kieltäytyminen voi päinvastoin johtaa monen ihmisen kuolemaan. Tällainen valhetieto ja vielä uskovasten kautta on todella vahingollista ja vaarallista. Tuleva pedonmerkki on jotain aivan muuta. Raamatussa varoitetaan pedonmerkin ottamisesta, koska merkin ottaminen johtaa peruuttamattomasti kadotukseen. Niin on kysymys todella vakavasta valhetiedosta. Ilmestyskirja luku 14 jakeet 9 ja 10 sanoo tästä näin. Ja heitä seurasi vielä kolmas enkeli, joka sanoi suurella äänellä, jos joku kumartaa petoa ja sen kuvaa ja ottaa sen merkin otsansa tai käteensä, niin hänkin on juova Jumalan vihan viiniä, joka sekoittamattomana on kaadettu hänen vihansa maljaan. Ja häntä pitää tulella ja tulikivellä vaivattaman pyhien enkelien edessä ja karitsan edessä. Tätä pedonmerkkiä aletaan antamaan Raamatun aikataulun mukaan vasta seurakunnan ylösoton jälkeen. Vasta kun Antikristus on vahvistunut valta-asemassaan. Ehkä noin 3,5 vuotta Antikristuksen nousun jälkeen, josta me seurakuntana olemme jo poissa. Sielunvihollisen lyhyt valtakausi toteutuu vasta uskovien ylösoton jälkeen. Jeesuksella on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Tämä on hyvä muistaa. Tällaiset valheuutiset uskovien levittäminä vie luottamuksen muuhunkin julistukseen, ja se on juuri sieluvihollisen päämäärä. Kannattaa kuunnella todellisia asiantuntijoita tervettä opetusta näissä asioissa. Suosittelen TV7:ssa Pekka Reinikaisen opetusta koronaviruksesta. Nyt on valvottava opetusta, niin julistaja kuin kuulijankin. Opettajilla on suuri vastuu kerran Jumalan edessä. Paavali neuvoo nuorta Timoteosta näin, 1. Timoteus kirje 4. luku ja 16. Valvo itseäsi ja opetustasi, ole siinä kestävä, sillä jos sen teet, olet pelastava sekä itsesi että ne, jotka sinua kuulevat. Jaakob antaa neuvon sanan opettajille. Jaakobin kirje 3. luku ja 1 ja 2. Veljeni, älkööt aivan monet teistä pyrkikö opettajiksi, sillä te tiedätte, että me saamme sitä kovemman tuomion, sillä monessa kohden me kaikki hairahdumme. Rukoillaan yhdessä. Herra Jeesus Kristus, varjele meidät kaikelta valhetiedolta tässä lopuajassa, ja varjele meidät kavallilta vihollisen juonilta, niin että meidän huomiomme ei kiinnittyisi vääriin asioihin. Anna
sisäinen hengen katseemme olla käännettynä sinuun, Kristus, ja anna ajatuksemme pysyä lujasti pyhässä sanassasi. Olet Herramme sanassasi itse kehottanut meitä valvomaan ja rukoilemaan joka aika, että meidät katsottaisiin arvollisiksi pakenemaan sitä, mikä tuleva on, ja seisomaan ihmisen pojan edessä. Herra, tätä me rukoilemme tässä, ja kiitos, että pyhä henki meitä tässä auttaa, ja me saamme olla turvallisella mielellä. Tule pian, Herramme Jeesus Kristus, rakas vapahtajamme. Aamen.